No niin, tiistai huomenta sitten vaan kaikille. Eilen jumppaili selkää tuossa salilla ja tuli siitä otettu videokin jonkun verran. Ja siinä nyt sitten tämän höpöttelyn perässä pätkä treenistä. Ja sunnuntaina oli hierontaa. Hierontaa vuorossa käytiin rinta ja kädet läpi ja ei ole ihan niin tukossa kyllä ollut pitkään aikaan paikat, että 2 tuntia turpaa oli niinku lähinnä niinku fiilikset sen hieronnan jälkeen. Ja tänään olisi normaalisti rinta käsitreeni, en sitä tänään mene tekemään ihan sen takia, että tuosta hieronnasta on tuo rinta on niin jumalattoman kipeä, se on ihan hakatu olo niin vieläkin, niin vähän lepopäivän paikka ja teen sitten rinnan ja kädet vasta huomenna. Joo, ja sitten tänään varmaan, jos tuo lumisade tuossa loppuu, niin lähtee vähän ulkojäillä taas käymään, että kokeillaan, että jos se ranne lähtisi paremmin kuin viimeksi vielä, että vähän jäi polttelemaan tuo kiekkohomma, kun kävi vähän pyörimässä jäillä. Mitäkäs muuta tähän sitten vielä höpöttelisi. Sitten jos torstaina on jalkatreenin vuorossa ja loppuviikkoon jää olkapäät ja ojentajat, nyt rupee olkapäät ja ojentajat, kun olkapäät ja pohkeet. Huomenna on rinta ja kädet. Nyt on viimeinen kova viikko taas ennen kevennysviikkoa. Rupee pikkasen tuossa rupeaa loppuviikosta tuntumaan, että niin on aika rasitettu kroppa, mutta nyt sitten yrittänyt lepäillä enemmän ja makailla tuossa sohvalla, jos ei ole uni muuten tullut, niin pikkusen ehkä korjaantunut tuo tilanne ja painetaan tää viikko vielä 3 reeniä loppuun, sitten pääsee vähän tai joutuu keventelemään sitten. Pää kyllä kestää mennä eteenpäin miten kovasti vaan, mutta kroppa ei ole aina ihan sitten samaa mieltä. Tähän piti vielä valehella. No, kerrotaan nyt tuosta treenistä, mitä tähän perään tulee, niin tein siitä video tuosta leuanveosta, teille saa painolla ensimmäisenä liikkeenä 3 sarjaa. Ei siinä tainnut olla kuin 10 kiloa lisää painoa, mutta selällähän se pitää tehdä aika käsillä, niin ihan hyvin meni perille. Ja sitten otin ensimmäistä kertaa elämässä räkkivetoa. Toi maastaveto pikkasen käynyt tuonne alaselkään, kun sen silloin paskoin. Ja haluan, että se selkä on tuossa maaliskuun alussa, kun ruvetaan sitten oikeasti lihaa talkoisiin, että se on silloin ihan täysin kunnossa, eikä sitten pihoottele, niin räkkivetona sitten. Ja yllätyin todella paljon, että on sitten hyvä liike ja saa latseihin aika huiman puristuksen ja tuntumaan. Ja illalla se selkä tuntuikin sitten reenin jälkeen monta tuntia sen jälkeen ihan revityltä, että varmaan silläkin tekemistä sitten on asian kanssa. Siihen perään sitten T-tanko soutuu, itse laitan aina siihen tankon ketjulla kiinni sen suoran tangon, että niin se elää pikkusen, sen saa oikeasti menemään tosi hyvin oikeaan paikkaan. Jos on kiinteä suora tanko, niin se jotenkin vänkää aina. Tuo hartialinja varmaan sitten ohjaa sitä jotenkin erikoisesti, että se on paljon parempi, että se on pikkasen elää siinä ja se ketju antaa siihen sitä elävyyttä. Näette siinä videolla varmaan, että miten se tanko on sitten kiinni siinä. Mitähän me siihen perään vielä tein. Siinä taisi olla pulloveria vähän narulla ja sitten alataljaa ja loppuu sitten kohautuksia vielä lisäksi. No, laitetaan reeni pyörimään ja ei valehella tän enempää. Yes. Vedä. Tässä sivusta kanssa. Okei. Okay. Okei.
Kaikki pois vaan.